Tänä vuonna 2025 hanhien kevätmuutolla näkyi näin Sisä-Suomessakin erikoisen paljon tunrahanhia. Vielä 2000-luvun ensimmäisellä vuosikymmenellä ilmoitetut tunrahanhihavainnot olivat vain muutaman linnun tasoa. 2010-luvun alkupuolen kertahavaintojen määrät olivatkin jo kymmeniä. 2015 lähtien havaintojen kertamäärät olivat joskus jo jopa satoja. 2020 alkaen määrät alkoivat jo olla 1000 luokkaa kerrallaan. Niillä lukemilla mennään edelleenkin näin sisämaassa Pirkanmaalla. Voisi helposti kuvitella, että nämä lisääntyneet määrät johtuisivat Suomessa pesivien tunrahanhien määrän kasvusta. Näin ei kuitenkaan ole, sillä laji on vain läpimuuttaja eikä pesi lainkaan Suomessa. Lähimmät pesinnät lienevät Vienanmeren itäpuolella. Ilmastonmuutoksen nykytilanne tuskin tuo lähiaikoina pesintää lähemmäksi Suomea, arktisten alueiden lämpenemisestä johtuen. Sitä ei sitten kukaan taida tietää, mitä tapahtuu, jos ilmastonmuutos aiheuttaa jotakin tuon pohjoisen merivirran suhteen. Nyt tuota tunrahanhien määrän kasvua läpimuutolla Suomessa selittää ennemminkin niiden muuttoreittien muutos ja pesimäkantojen kehittyminen Venäjän tunralla sen läntisissä osissa pesivien kantojen osalta. Tuon kannan talvehtimisalueilla läntisessä Euroopassa tehdyt suojelutoimet ovat myös osallisina tämän suuntaiseen kehitykseen. Tässä kartta tunrahanhen pesimäalueista, muuttoreiteistä ja talvehtimisalueista. Kuten kartasta voi huomata, niin tunrahanhen pesimäalueita on myös Pohjois-Amerikan ja Grönlannin arktisilla tundra-alueilla. Nämä tällä videolla esiintyvät tunrahanhet on kuvattu 11.–14.4.2025 sastamalalaisilla pelloilla. Nämä tunrahanhet ovat matkalla Vienanmeren taakse ja siitä itään. Tunrahanhen tunnistaminen ei ole keväisin kovin hankalaa näin laiduntamisolosuhteissa. Sekoittaminen muihin harmaahanhilajeihin on mahdollista, mutta jos kiikarilla pääsee laiduntajia tarkkailemaan, niin tuo nokan yläpuolella oleva valkoisena hehkuva otsakilpi paljastaa lajin tunrahanheksi. Voisihan se otsakilven perusteella toki olla myös erittäin harvinainen kiljuhanhi. Jos sitä epäilee, niin kannattaa katsoa tarkemmin silmää. Tällöin voi havaita kiljuhanhen olevan kyseessä, jos silmän ympärillä on selvä keltainen rengas. Tunrahanhelle tunnusomaisia ovat eriasteiset tummat kuviot vatsan alueella. Ne ovat melko lailla yksilöllisiä ja vaihtelevat paljon laikkujen määrän, laajuuden ja muotojen suhteen. Tässä muutama tunrahanhi esittelee kuviointiaan. Tarkkaavainen katsoja huomaa tässä tunrahanhien kanssa laiduntavia taikametsähanhia. Niiltä puuttuvat nuo valkoiset otsakilvet, vatsanseutu on tasaisemman värinen ja kokokin hieman suurempi. Syksyn muutolla nuorten tunrahanhienkin otsasta puuttuu tuo valkoinen otsakilpi ja sekoittumisen mahdollisuus muihin harmaahanhilajeihin kasvaa huomattavasti.